Tee aloitussilmukka. Jätä riittävän pitkä peukalolanka. Vie etusormia peukalolangan ja kerästä tulevan langan välistä ja vedä puikot kämmenen korkeudelle. Vie puikot peukalolankalenkin alta ja etusormilankalenkin ylitse ja vedä silmukka läpi peukalolankalenkistä. Kiristä silmukka puikoille sopivaksi. Ota peukalolanka uudelleen peukalon ympäri, vie puikot peukalolankaan alakautta, etusormilankaan yläkautta ja vedä läpi peukalolankalenkistä ja uusi silmukka on valmis. Jos luot silmukat kahdella puikolla, kuten kuvassa, varo, ettei niistä tule liian löyhiä. Voit yhtä hyvin luoda silmukat yhdelläkin puikolla. Tee silloin riittävän löyhä, jottei aloitusreunasta tule kiristävä.